Et sen takia on äärimmäisen tärkeä ihmisille kertoa näin ihan suusta suuhun, että hei, on ihan ok pyytää apua myös mielenterveyteen ja tähän mentaaliseen hyvinvointiin liittyen. Ja se on vastuun ottamista silloin, kun otetaan, pyydetään apua ja otetaan sitä vastaan. Kiitos. Myös Julia on sitten tässä keskustelussa mukana, eli te pääsette ja mä pääsin kysymään sitten vielä vähän syvemmin, että mitä täällä Mielijärvellä ja Suomessa tehdään ukrainalaisten auttamiseksi ja niin kaikkein mielen hyvinvoinnin vahvistamiseksi. Sen verran haluan vielä tosiaan mainostaa. Meillä on Julian kanssa yhteisenä tavoitteena, että kaikki tätä striiviä katsovat ja tätä paikan päällä olevat ottaisi kännykkäänsä talteen kriisipuhelinten numerot, kenties jopa opettelee ne ulkoa niin, että se niitä saa jaettua tarvitseville. Ja sitten täällä on auditoriossa on vielä materiaaleja, joita saa ottaa matkaa mukaan. Tässä vaiheessa on myös hyvä mainita, että Mieli ry omistaa Lapinlahden lähde Oy:n, eli me ollaan tässä Julian kanssa molemmat samaa mieliperhettä. Kiitos Tiina ja Julia molemmille avustuksista. Me keskustelulomassa mennään sitten vielä syvemmälle. No niin, tauolta on palattu ja Aavi on stream as well. Yes. Elikkä seuraavaksi sitten jutellaan Julia ja Tiinan kanssa mielenterveyden hoitamisesta ja vahvistamisesta sota-aikana ja sota-alueella. Alkuun mä esitän pari kysymystä tähän pohjille. Sitten sen jälkeen teillä yleisöllä on mahdollisuus sekä siellä striimin yli että sitten myös täällä auditoriossa esittää kysymyksiä. Ja meillä on täällä langaton mikrofoni sitten tänne auditorion yleisöllä, jonka mä tuon kysymyksiä varten. Mutta voisin lähteä itse asiassa ensin Tiinalle kysymään sellaista, että kun te Ukrainassa toimitte, tämä tulee olemaan kaksiosainen kysymys, niin lähdetään ensin vielä omasta tiimistä, että minkälaiset asiat teitä erityisesti ja teidän mielen hyvinvointia kuormittaa siellä alueella, kun olette paikan päällä. Positiivista on se, että nyt venäläisiä on työnnetty sen verran kauas pois, että siellä ei pommiteta niin aktiivisesti enää siellä Itä-Ukrainassa, niin on se, niin kuin, se sota on siellä niin rauhoittunut enemmän meidän siellä, meidän kokemuksesta. Ja niin siellä ei niin kuin, näe aktiivisesti enää tuhoa, mitä se oli ennen aktiivisesti siis. Mutta meidän tiimistä ne, jotka on ollut pidempään siellä, niin minusta olisi niin kuin vaikeita asioita, että se kuva, mitä me ollaan nähty siellä viikosta toiseen, kyllä jättää jälkensä mieleen, että jossain vaiheessa sitä turtuu, näkee kuolemaa ja surua niin paljon, että sitä ei vaan tunne. Sitten on niin rutiinia ja osa arkea. Näin niin kuin rupeaa avaamaan sitä enempää, mitä me ollaan nähty siellä, koettu, mutta
kriisialueella tätä niin keskustelemaan, työstämään niitä asioita, vai päästäkö sitä tekemään kunnolla vasta sitten, kun te tuutte sieltä pois? Ennen ei keskustelu ollenkaan, mutta meidän tiimin sisällä rupesi mielenterveysvammoja paljon, niin me tehtiin yhteen päätös, että me ruvetaan joka operaation jälkeen, oli se ihan sama, mikä tanssi kellona, ja me tullaan takaisin, niin istutaan alas ja puhutaan, miltä meistä tuntuu. Ja ei se niin haittaa, vaikka meillä on niin paljon väsymystä, että me riitellään siihen keskenään, mutta tärkeintä, että pystytään tukemaan toisiamme näiden tehtävien jälkeen, että kun mieli on vielä muistaa vielä niitä asioita, niin nyt nostetaan kissa pöydälle. Olette sitten puhunut näistä asioista pelkästään teidän tiimin kesken vai käyttekö näitä asioita läpi myös paikallisten kanssa? Paikallisten kanssa me ei käydä näitä asioita, koska paikallisilla niin siviileillä on niin paljon sitä omaa raskasta traumaa siellä, että siinä mitä ei ehkä kuulua niiden kanssa, mutta ollaan siellä tukemassa kuitenkin, mutta me sinäkin kun tehtiin tietoinen päätös puhua mielenterveydestä avoimemmin, niin päätettiin, että myös terapiassa käyminen on ihan hyvä juttu. No mennään, mä kysymään mielenkiintoista puhua, mitä täällä kotimaissa tapahtuu, niin kuin tässä seuraavassa Julialle. Julialta kysyy, ja sitten fokusoidaan Suomessa ratikoilla siitä asioita niin mieli ja ryhmä Ukrainan kieliseen kriisipuhelimeen soittaviin ihmisiin, niin minkälaisilla asioilla teille yleensä soitetaan, pystyykö se löytämään jotain yhteisiä nimittäjiä? No, jos otetaan huomioon sen, että ihmiset on tullut nyt vasta suuren osa, että kuitenkin sodan jaloista pakeneminen on nyt tähän asti tullut 44 000, ja odotellaan tämän vuoden loppuun 48. Eli se suurin huoli tällä hetkellä on se, että saa ruokaa ja asuntoa. Ja, eli niin kuin sanoin, että se puolen puhelusta tulee tällaisia informatiivisia, ja meidän päivystäjä, heillä on jatko-ohjauslista ja puhelinnumeroita, niin ihmisiä ohjataan ja autetaan. Ja toki sitten tulee myös tällaisia kriisipuheluita. Esimerkiksi yksi oli sen itse tuhoutua, sitä onneksi saati pelastettu eron keskellä olevia tai ihmissuhteisiin liittyvää asiaa tai ahdistukseen. Eli jos verrataan näihin suomenkielisiin linjoihin, niin voisi sanoa, että samanlaisia huolia, samanlaisia tunteita, mitä ihmisissä herää tämän tilanteen takia. Mä olen itse asiassa tuon justiin kuullut aikaisemminkin, kuvasin, että paljon soitetaan myös ihan sanotaan elämän perustarpeilla, että mistä saada ruokaa, mistä saada asuntoa, niin poispäin, mistä saada työtä. Niin, ja se on ihan ymmärrettävää tietenkin, että nämä elämän perusvalinnat varmasti pitää olla ensin kunnossa ennen kuin edes kykenee varsinaisesti keskittymä alkaa omaan mielenterveyteen. Miten sä koet, että miten hyvin Suomen tulee, että ukrainalaisia on pystytty ihan näissä niin perusasioissa auttamaan. Eli tässä kun nyt on valitettavasti jo pitkälti yli puoli vuotta tätä sodan tätä vaihetta menty, niin onko iso joukko näistä ukrainalaisista päässyt jo niin kuin noista perusasioista eteenpäin? Mä ehkä vastasin tähän kysymykseen, kun ei ole vapaaehtoisella kuin kriisityöntekijänä. Täällähän Suomi on ottanut ihmisiä aivan loistavasti vastaan. Ja kyllä suurin osa on löytänyt. Ja se on musta hienoa, että ihmiset myös pysyvät
saman perheen kanssa, eli kun silloin kun mietitään vaikka yksityismajoitusta, niin otetaan huomioon se, että onko millä kokoonpanolla ollaan. Että onko siellä äiti lapsen kanssa vai onko siellä sitten äiti ja isä lapsen kanssa, että pitäisikö sitten järjestää sellaista majoitusta, että se perhe saa keskittyä siihen perhe-elämään, ettei mitään tällaisia ylimääräisiä huolenaiheita. Että tavallaan se näkyy se inhimillisyys, että vaikka on akuutti asia löytää sitä majoitusta, mutta otetaan huomioon ihan niin kuin mitä joka ikinen meistä tarvitsee niin kuin perus arkielämässä. Se on musta hieno juttu. Miten nämä ukrainan ja myös venäjänkielisiin näihin uusiin kriisipuhelimiin, niin miten niiden soittajamäärät on tässä viime kuukausina kehittynyt? Onko se, puhuin tuossa aikaisemmin noista stigmoista, että ehkä ei sitä ei koeta niin luontevana aina se avun pyytämistä, niin onko kuitenkin soittomäärä lisääntynyt vai mikä se on? No tosiaan vähän yli pari kuukautta oltunut olemassa, niin vähän yli 100 soittoa puhelua on tullut ja ne pikkuhiljaa sieltä ehkä ne soittomäärät nousemassa, mutta tässähän se haaste, että täytyy ensin tavallaan, että ihmiset tietää ylipäätänsä, että ollaan ja avattu ne uudet linjat ja kuitenkin nämä kaikki tällaiset julisteet ja puhelinkortit, mitä tuolla pöydällä on hieno asia, se ei riitä. Että se täytyy kyllä olla niin, että se luottamus olemassa ja just se kertominen suoraan ihmisille, että hei, mäkin olen soittanut kriisipuhelimella, se on ihan ok soittaa. Ja voit soittaa vaikka, haluat esimerkiksi kertoa, mitä kuuluu, tai haluat jakaa, miten päivä on mennyt, tai terveyskeskuksen puhelinnumero, että tavallaan yritetään sitä kynnystä madaltaa, että ihmiset ylipäätänsä uskaltaa ottaa yhteyttä. Mä huomasin, että nämä muuten hävisi, niin numero Teena tuossa. Mun pieni vaatimaton tavoite, että mä tosiaan koordinoimassa näitä uusia linjoja, että se olisi tallennettu joka ikisellä meistä meidän puhelimessa, koska yleensä kun me saadaan jotain informaatiota ja me ei just nyt ole sellaista hätää päälle, niin mehän ei niinku noteraa, okei, joku numero. Mutta sitten kun tulee se oikea tila, niin sitten lähdetään etsimään, että aha, tällainen palvelu. Että se on niinku 112 meidän puhelimissa, niin nämä on kanssa tärkeä olla tallennettuja. Ja myös kerrotaan niistä rohkeasti eteenpäin. Et kuitenkin MielenRM on iso organisaatio, me koulutetaan jatkuvasti meidän työntekijöitä, me annetaan työohjausta, me pidetään myös meidän työntekijöiden mielenterveydestä hyvä huolta. Eli te voitte ihan rauhallisen mielin antaa sitä numeroa eteenpäin ja voitte sitten luottaa, että me hoidamme sitä avun tarvitsijan huolia. Sitten tähän väliin, jos tulee yleisöstä kysymyksiä, niin tästä nyt eteenpäin voi hyvin nostaa kättä pystyyn. Mä jakelen täältä sitten puheenvuoroja ja mikrofonia, ja sitten Jennifer, you can say the comments on the chat. Yes. Eli rohkeasti vaan kättä pystyyn tästä teiltä analista missä vaiheessa vaan. Niin voidaankin ottaa sieltä ensimmäinen. Yes, ensinnäkin kiitos tästä tilaisuudesta. Tämä on minusta super kiinnostava, mahtava, kun olette paikalla. Mä oon Sampo Marjumaa, mä teen mediajuttuja työkseni, mutta sitten mä oon tehnyt paljon vapaaehtoistyötä eläinpuolella ja muualla. Ja sitten varsinkin niin poliisien kanssa, mikä on siksi tämä kiinnostava erityisesti, koska on tietty sukupolvi suomalaisia poliisi uhkeleita varsinkin, jotka kokee, että ne ei pysty tai ne ei hae ammattiapua, mutta mä oon olematta millään tavalla koulutettu, mutta jostain syystä mä oon keskustellut itse kanssa paljon. Niin nyt tulee ehkä Tiina sulle tämmöinen laaja Oprah-tyylinen abstrakti kysymys. Valmiiksi. Hyvä, arvostan.
Mutta siis mun yksilöpoliisiksi halus usein otteisiin keskustella sen kokemista asioista täysin luottamuksella, ihan niin kuin ihminen toiselle, koska sen huoli oli se, että sen näkemys ihmisestä ja kaupungista ja ihmisyydestä on niin kuin muuttumassa ja vääntymässä suuntaan, minkä se kokee vahingolliseksi, koska se oli varsinkin hyvin ongelmallisessa työtilanteessa ja niin kuin näki kaikenlaista, niin kuin tekin olette nähneet. Niin mun abstrakti kysymys on, että oot sä kokenut, että sun kokemus ja näkemys ihmisyydestä ja ihmisistä on muuttunut tämän tilanteen ja sun kokemien asioiden takia jollain tavalla. Mitä sä ajattelet tästä tällä hetkellä? Tämä on niin tosi hyvä kysymys. Ja mun terapeutti istuu sun takana. Ja me ollaan käyty tätä keskustelua hänen kanssaan ja mä oon yrittänyt parhaani mukaan kertoa sille, miten mä koen nykyisin ihmisiä ja maailmaa ja Suomea. Se on muuttunut ihan käsittämättömän paljon. Ekan kerran kun mä tulin Suomeen, mä luulin, että mä sekoon tänne, koska se kulttuuriero on niin valtava siihen sotaan, että me oltiin oltu siellä niin pitkään. Nykyisin, siis mähän on introvertti, mä en tykkää olla ihmisten edessä ja muuta tämmöistä, mutta sen jälkeen kun mä tulin sodasta, niin mä itse asiassa nautin siitä, että kun mä menen kauppakeskukseen, varsinkin se on paljon ihmisiä, mä tykkään istua ja katsoa ihmisiä. Ja ennen mä en kyennyt siihen, mutta nykyisin mä kykenen siihen ja se johtuu siitä, että mä en näe ihmisiä enää sillä, mitä mä näin niitä joskus. Ja ehkä lähin tapa niin kertoa, miten mä näen maailmaa ihmisiä, on se, että itselleen niin kuin sodan myötä on tullut semmoinen täysin ulkopuolinen olo, että sä katot ihmisiä vähän niin kuin sä katsoisit akvaarion sisälle kaloja. Sä tiedät, mitä ihmiset näyttää. Sä tiedät, mitä pommit tekee ihmisille. Sä tiedät, ihmiset, että se on vaan kuolta. Ja se niinku, sitä on niin hankala selittää, sä et vaan koe enää ihmisiä ihmisinä. Ja kun tulee Suomeen, niin asiat Suomessa on liian hyvin, musta tuntuu, että ihmiset on vähän niin menettänyt kosketuksen siihen, mitä on erilainen kamppailu. Ja täällä nykyisin kamppaillaan työpaikoista ja parisuhteissa ja näin edelleen. Mutta sitten se kamppailu, se radikaali kamppailu, mitä me nähdään siellä, kun sä oot lapsi ja sun koko perhe tapettiin sun enän edessä. Tai mitä venäläiset teki raskaana, oli naiselle pienen kylän talon sisällä. Ja se niinku muuttaa sun elämää täysin. Mä ja me ei enää nähdä ihmisiä ihmisiä. Kiitos, tuo oli tosi hyvä ja tärkeä kysymys. Se liittyy tosi paljon just toi, että miten me nähdään toiset ihmiset ja miten me nähdään itsemme. Niin ihmisyys, toiset, yhteenkuuluminen niin liittyy paljon sellaiseen merkityksellisyyteen ja siihen, että niin miksi me jaksetaan tehdä sitä, me jaksetaan tehdä, niin mä oikeastaan jatkaisin Tiinalta siitä osin, että saa myös aikaisemmin, että kun näkee paljon hirveyksiä, niin sitä sitten myös alkaa turtua siihen ja sitten tosiaan ihmisiäkin ehkä alkaa näkee eri tavalla, mutta mistä asioista te löydätte toivoa? Toisaalta onko sellaisia asioita, mitkä sitten auttaa jaksamaan, auttaa uskoa tulevaisuuteen ja antaa toivoa, niin mitkä sellaisia asioita voisi olla? Ne, jotka on pidempään mun tiimissä, niin ne ei ole enää mun tiimiläisiä tai niin sanottuja kollegoita, niistä on tullut niinku... Siellä niinku bondataan niin hyvin, kun sä elät 24H-elämän kuolman välillä, että ne on sisaruksia ja veljiä. Et se on niinku jotain, mikä on erilaista.
Ja tietenkin se, meidän niin kuin tiimissä on tosi paljon huumoria, me ei pärjättäisi niin huumoria siellä. Meidän huumori on ehkä vähän mustaakin. Ja se niin kuin auttaa meitä pitää asioita vähän niin kuin kevyempään kuin mitä ne oikeasti on. Ja sitten toinen asia on se, että kun sä konkreettisesti autat siellä ja sä tiedät, että se apu ei mene vastaanottokeskuksiin tai kolmansien osapuolien luokse, vaan että sä niin konkreettisesti siellä autat kädestä käteen ihmisiä. Se tavara, mitä sulle tulee, niin se tavara menee ja se ensihoito, mitä annetaan, niin se on henkilökohtaista ihmisille, jotka ei saa aktiivisesti sitä apua. Niin se kiitollisuus, mikä tulee ihmisiltä, on ihan järjestelmä. No jos sen lisäksi puhuu, miten te jaksatte ja miten teidän mieli voi, niin sitten nämä paikalliset siellä hävitystä ja hirveyksiä kokeneilla alueilla, niin miten sä näet, että miten ihmiset siellä jaksaa ja varsinkin ehkä miten se tilanne on tässä viime aikoina muuttunut, eli kaikesta niin kauheuksista huolimatta, niin löytyy sieltä edelleen paikallista, niin onko se toimintakykyisiä, teettekö se heidän kanssa paljon yhteistyötä, löytyykö heiltä vielä jonkinlaista elämän iloa, että mitä te olette havainneet tuolla? Silloin alussa oli aika paljon, niin kuin, ihmisissä näkyy sitä shokkia, että monet ukrainalaiset ei oikeasti uskonut, että sota on alkamassa siellä. Ja monet ei lähtenyt pakoon tai tehnyt mitään muutosta niiden elämään siitä syystä, koska ei kukaan oikein hirveästi uskonut siihen. Ja mun hyvä ystäväkin, joka asui silloin Kiovassa, niin ei sekään niin kuin lähtenyt, vaikka mediassa sanottiin, että sota on alkamassa. Vasta sitten sen jälkeen, kun iski ekat raketit sinne lähelle, niin sitten se meni myös paniikkiin, että sota on oikeasti alkanut. Ja silloin mä olin silloin hyvin alussa siellä vastaanottokeskuksessa, tein niin vapaaehtoistöitä siellä Puolan ja Ukrainan rajalla, niin kyllä ihmisissä näkyi semmoinen shokki, niin valtava shokki. Ja nykyisin, kun me toimitaan siellä Itä-Ukrainassa, missä sitten sota on niin ollut niin raainta, niin sodasta on tullut rutiini, että shokista on päästy yli ja nyt ihmiset on tottunut elämään niiden pommien kanssa, tottunut menettämään ihmisiä ja ne jatkaa elämää, elämä jatkuu. Myös Julia, sä laitat nyt kriisitöntiä hatun päähän ja kuuntelet, mitä Tiina tässä on kertonut, niin samoilla nyt voi tehdä vaan tietyn määrän, ne voi ottaa vaan tietyn määrän, mutta onko sulla, tulee sulle mieleen jotain tämmöisiä konkreettisia tapoja, millä tämmöisissä niin kuin hyvin shokeraalisissa tilanteissa ja vaikeissa elämäntilanteissa, niin kuin sota-aika ja sota-alueet, miten siitä omasta mielen hyvinvoinnista voi pitää kiinni, tulee sulle mieleen tämmöisiä konkreettisia muuta. Silloin kun ihminen joutuu kriisiin tai tällaiseen shokkitilanteeseen, niin meillähän, millä tavalla meidän aivot toimii, niin meidän aivot on hyvin yksinkertaisia. Meidän päätehtävä on tehdä sellaista työtä, että me ollaan elossa. Eli silloin ihminen, niin kun Tiina sanoi, muuttui sellaiseksi zombiksi tavallaan, että vaan ollaan niin selviytyjä siinä. Ja siinä vaiheessa korostuu se toinen ihminen, yhteisöllisyys, mitä tekin olette tehneet siinä teidän tiimissä, että otetaan vastuu toisesta. Ja
myös yritetään jotenkin säilyttää sellaisia rutiinomaisia tavallisia tekoja päivittäin. Et vaikka esimerkiksi kun me pestään hampaat joka aamu, niin mehän annetaan meidän aivoille ja kroppalle se viesti, että tämä on tällainen jatkumo, elämä jatkuu. Se on ollut eilen, se on ollut tänään ja se on tullut oman huomenna. Niin jotain tällaisia pieniä, hyvin yksinkertaisia asioita, nimenomaan tekoja. Eli keskitytään siihen kehoon, mitä meidän keho kaipaa. Ja tämä on niin kuin, että jos mietitään tässä ja nyt, miten voi auttaa, mutta jos sä mainitsit myös tämä merkityksellisyyssana, niin mielestäni on myös äärimmäisen tärkeää luoda sellaista omaa tarinaa, eli tämä on osa Tiinan tarinaa. Hän sitten vähän iäkkäämmässä iässä todennäköisesti kertoo eteenpäin, että hän on käynyt tällaisia asioita läpi elämässä. Ja se on osa hänen elämää. Ja se on hieno juttu, että me ei valitettavasti voida vaikuttaa siihen, minkälaisen tilanteeseen joudumme tänään tai huomenna tai vuoden päästä. Mutta me voidaan kuitenkin sitä meidän tarinaa ja elämää elää tässä ja nyt. Ette osaisinko vastata tähän kysymykseen? Joo, kyllä itse asiassa tulikin sitten Tiinalle, että sanoit, että olette ottanut käytännöksi, että tämä tehtävien jälkeen debriefaatte ja käytte sitä tiimissä läpi. Onko teillä, sulla Henkko itsellesi tai sitten teillä tiimillä jotain muita tämmöisiä rutiineja, rituaaleja, mitkä auttaa teitä jaksamaan ja pitämään sillä niin kuin homman niin sanotusti kasassa? No syödään pizzaa. pidetään huumoria yllä aika paljon. Meillä on niin kuin pari ei-pommitettua ravintolaa siellä, jotka on toistaiseksi vielä niin kuin kunnossa. Niin me jotenkin valitaan, että hei, nyt tämä on hyvä päivä, että nyt mennään sinne. Tai sitten jos on ollut rankka päivä, niin mennään huomenna sinne sitten syömään. Tällaiset niin yksinkertaiset asiat on siellä tosi merkityksellisiä meille. Ja erikseen sitten, kun me nykyisin keskustellaan näin paljon, jos itketään, niin sitten me itketään. Ja jos suututtaa, niin sitten me riidellään monta tuntia, kun me saavutaan johonkin kylään. Ja sitten me tehdään töitä siellä. Näytetään niitä tunteita vähän vapaammin kuin ennen. Se ainakin jatkaa. Kun sä puhut huumorista, niin vaikka meillä oli tämmöinen hyvinkin synkkä vakavaihe, niin sen verran sanotteko huumori tähän väliin, että laitetaanko Harkovassa pizzoihin ananasta eteen? Tämä on hyvä kysymys. Mä aina vaadin ananasta mun pizzaan. No, itse asiassa tämä rutiinien merkitys ylipäätään ehkä just mitä sanoit, että löytää ainakin hetkellistä iloa siitä, että on vaikka kaksi ravintolaa, jota ei ole pommitettu ja voi ainakin ajatella menevänsä sitten tehtävä ravintolaa, niin miltä se sitten tuntuu tulla vaikka tänne koto Suomeen, kun on vaikka pidemmän aikaa viettänyt siellä. Ja sitten kun sä sanoit tuossa, että täällä ehkä meillä voi olla taipumusta valittaa niin kuin banaaleistakin asioista verrattuna sit siihen, mitä te näette siellä, niin miltä se elämänmeno sitten tuntuu sen jälkeen, kun täällä nyt on pizzeria joka kadun kulmassa ja niin kuin kaikkea on enemmän kuin tarpeeksi, niin miltä se tuntuu? Ekan kerran mun piti tulla Suomeen. Mä en halunnut tulla Suomeen, mutta mun vaadittiin tulla Suomeen. Ja tosi monta ihmistä halusi, että mä tulisin Suomeen. Ja se niinku oli semmoista, että musta tuntui siltä, että mä en tule kestää tätä kontrastia, mitä täällä Suomessa on. Ja sitten mä olin
kuullut jotain muut sotilailta, että joku sen tuttu oli museannut omassa maassaan ja näin poispäin, niin pelkäsin sitä eniten. Mutta ei se niin ollutkaan semmoista, ainakaan mulle, kun mä tulin Suomeen. Hyvä. Erilaista, hyvin erilaista. Ja mä olisin tullut jostain ulkoplaneetasta tänne. Mulla oli tosi vaikea ymmärtää ihmisiä, ja jos mä julkisissa olin, niin oli hankala kuunnella, mistä ihmiset riitäli ja mistä, mitä ne valitti. Että tuntui, että mä niin, ei kuulu joukkoon. No sä, Tiina, sanoit, että te puhutte tunteista ja naurette ja itkette ja sanotte tästä, mitä on tapahtunut. Mikä siis kuulostaa tosi tärkeältä ja hyvältä, koska se ei ole aina kovinkaan helppoa. Ja voi vielä kuvitella, että tuollaisessa yhteisössä, missä on ihmisiä, jotka on päätynyt tekemään jotain noin rankkaa ja vaikeita, niin eivät välttämättä ollut taustoista, jossa se, niin kun näistä asioista puhuminen olisi kaikkein helpointa. Niin oliko teillä tiimissä niin kun korkea kynnys lähteä puhumaan vaikka tunteista, vai oliko se teillä niin luonnollista? Sitä mä en osaa sanoa. Mä muistan, että kun me ekan kerran istuttiin alas ja mä niinku sanoin mun tiimille, että okei, nyt meidän täytyy ottaa tää uusi rutiini käyttöön. Käydään niinku operaatioiden jälkeen tämmösiä keskusteluja ja kirjoitettiin sit meidän niin sanotusti liitotaululle erilaisia tärkeitä aiheita. Ja, niin, ihmiset niinku rupes mun tiimistä avautumaan enemmän ja rupes tulla kevyempi olla ja sen palautteen mä ainakin sain niinku kaikilta. Tuntui paremmalta henkisesti. No niin, sitten Julia, kun sanoit, että voi olla tosiaan tämmöisiä niin kuin aika syviä kulttuurisia esteitä puhua tunteista, puhua mielenterveydestä, pyytää apua, niin mitä keinoja sä näet, että tuommoisten esteiden purkamiseen voisi olla? Miten sitten kynnyssä saataisiin madallettua? Tykkään tälle sanasta kuin psykoedukaatio, eli sen tiedon valaistaminen, tieto ihmisille siitä, että se on tärkeää. Että jos tykkään vertailla asioita, jos mietitään vaikka, että me käydään tai pyritään käymään kerran vuodessa hammaslääkärillä, pidetään meidän hampaista huolta, tämä on sellainen samanlainen asia. Täytyy säännöllisesti pitää huolta myös meidän mielenterveydestä. Et se on ihan ok. Ja siitä vaan täytyy jaksaa kertoa ja nimenomaan madaltaa sitä kynnystä, että voi kysyä apua. Ja omalla esimerkillä myös, vaikka ihan omassa perheessä voi lapsillekin sanoa, että se on ihan ok, joskus itkee ja ihan ok, joskus huutaa ja sitten voi pyytää apua. Ja esimerkkinä ja tiedon levittämisellä. Ja varmaan ihan kysymällä yksinkertaisesti, että hei Tiina, kuinka sä voit? Ja muistaakseni se oli mun ensimmäinen kysymys sulle tuossa. Siihen liittyen noin, niin voitte Tiina ja Julia myös sitten miettiä loppua kohti sitten, että haluatteko toisiltanne myös kysyä jotain tässä tilaisuudessa, niin semmoinen mietintätehtävä. Mutta onko meillä yleisöstä tässä vaiheessa, tuleeko kysymyksiä? Tuumihan menikin muuta chat. Nope. Sitten me voitaisiin puhua tosiaan, mikä täällä sitten kotimaissa tapahtuu. Eikö niin, Tiina, teidän tiimi on kansainvälinen, että ei ole pelkästään suomalaisia? Eli sitten kun lähdette Ukrainasta välillä pois, niin kukin menee varmaan omiin kotimaihinsa, niin
teillä, mitä te sitten hoidatte omaa mielenterveyttämme ja vahvistatte sitä, kun te ette ole siellä sota-alueella? Me ollaan sovittu niin, että jokainen niinku etsii ammattiauttajan omasta maastaan. Ja mä oon itse erikseen pyytänyt mun terapeuttia, joka istuu tuossa, että jos hän myös pystyy vastaanottamaan jotain puheluita näihin tiimiläisiltä tarvittaessa. Itse käyn aktiivisesti terapiaa, mitä kutsulamme. Oletko sä käyttänyt terapiapalveluita Suomessa ihan siitä lähtien, kun sä ekaa kertaa palasit sieltä, vai et ole uskallut sulle niin alusta lähtien ihan selviä, että sä käyt terapiassa, kun sä tulet Suomeen? Kun mä tulin ekan kerran Suomeen, niin se ei edes käynyt mun mielessä, että mä kävisin terapiassa. Mun niinku ajatukset oli jossain aivan muualla. Mutta mulla ehdotettiin niinku tämmöstä breikkausta. Ja siitä erikseen niinku ohjattiin terapiaan. Ja en kyllä kadu sitä ollenkaan, että se on ollut niin valtavan iso apu ja tuntuu paljon kevyemmältä sen jälkeen. Onko sun mahdollista jollain tavalla purkaa sitä auki tai käsitellä sitä, minkä tyyppistä apua sä terapiasta erityisesti saat? Joo, silloin kun mä tulin Suomeen, niin mä olin ihan valtavan väsynyt. Ei siitä niinku, kun mä saavuin yhtenä perjantaina ja sit sitä seuraavalla viikolla. Se oli kyllä aika. Sitä seuraavalla viikolla mä joudun niinku live-uutiseen. Ja se oli mulle täysin kamalaa, koska musta tuntui siltä, että mä oon ihan täysin muotunut ja tosi väsynyt ja se, että niinku sairaanhoitajat ihmiset näkee sen ja mitä ihmiset ajattelee siitä, niin se itsessään pisti mut tosi haavoittuvan valoon, mutta samaan aikaan ne niinku palaute, mitä mä sain, olikin yllättävän positiivista. Ja mä ihmettelin sitä hyvin paljon. Niin kyllä se, ja sit se debriefaus, mitä mä olin ehtinyt käydä silloin Suomessa, niin yhdessä vähän tuki sitä, että hei, että se näiden niin sodassa tapahtuvien asioiden avaaminen onkin ihan, se ei ole niin kuin heikkoutta, ja se ei ole heikkoutta myöskään, kun tulee sodasta, että sä tulet rikki. Mutta niin pitkään kykenee puhumaan asioista, käsittelemään niitä ja tuntemaan, niin sitä selviytyy. Jos sanoit, että te olette terapeutikaa puhunut mahdollisuudesta ottaa puheluita vastaan näitä muutenkin tiimiläisiä, niin mä käännän Julialle puheenvuoron. Tuleeko ukrainankielisen kriisin puhelimeen esimerkiksi niin puheluita Suomen rajojen ulkopuolelta esimerkiksi ihan Ukrainasta? No, meidän Miele ry on tosiaan sellainen organisaatio, joka pyrkii auttamaan kaikkia Suomessa asuvia. Ne kriisipuhelimet on sellaisia, että niihin soitetaan Suomesta, kyllä. Ja ei ole tullut vielä sellaisia, mutta jos tulee, niin totta kai otetaan vastaan ja ohjataan eteenpäin. Me ollaan tehty itse asiassa
työtä vähän selitetty, että missä muualla maailmalla on tälle samankaltaisia numeroita. Mutta mun pakko kommentoida Tiinan äskeiset sanat siitä, kun sä sanoit, että tuli kirjempi olo. Se on varmaan tämän keskustelun avun ja keskustelun se ydin, että ihminen saa sanallistaa omia tunteita ja ihmiselle jää sellainen olo, että se on ihan ok, että nämä tunteet on just nyt tällaisia. Et meissähän esimerkiksi vaikka täällä Suomessa, kun ollaan nyt turvallisissa olosuhteissa, niin mä väittäisin, että aika moni kokee sellaista riittämättömyyden tunnetta. Että mä oon täällä, niin siellä nyt tapahtuu hirveitä, että miksi mä en ole siellä, miksi mä en ole auttamassa, mä en pysty. Mutta täytyy muistaa sen, että me autamme joka ikinen sen omasta lähtökohdasta, omasta tilanteesta käsin, mitä just nyt voi tehdä auttaakseen ihmisiä. Että sitä ei kannattaa niinku jotenkin hävittää, että nyt en pysty lähteä vaikka sinne auttamaan, vaan täällä ollaan ja tehdään se, mitä pystytään nyt just täällä tekemään. Toihan on itse asiassa niin hyvin yleistä just niin, mitä sanoit, että on tehty selviäjän taakka tai selviäjän syyllisyys, että tulee sellainen, että onko mulla oikeutta, vaikka voidaan hyvin, jos mun sukulaiset Ukrainassa kärsii ja mä oon täällä sitten Suomessa turvassa, niin ja näin usein käy ja se on kanssa siellä, mikä pitää pystyä käsittelemään, niin siihen monesti usein auttaa just jonkinlainen toimijuus, niin miten nyt tämä Suomessa oleva ukrainalaisyhteisö, tunnet sä sitä niin hyvin, osaat sä sanoa, että miten he on kenties aktivoitunut vapaaehtoistyön saralla tai muuten? Onko teille esimerkiksi mielijäätelöitä tullut noihin kriisipuhelimen toimintoihin vaikka vapaaehtoisiksi ihan ukrainalaisia, jotka on vasta hiljattain Ukrainassa tänne tullut? No, meillä itse asiassa työntekijöitä, jotka on tullut keväällä. Ja mulla oli tärkeä siinä rekrytointivaiheessa, että varmistaa se, että ihminen, joka toimii auttajana kriisityöntekijänä, että hän pystyy, että se oma resurssi hän sallii ja hän kykenee siihen. Se on myös yksi taas toinen aihe, että kuinka tärkeää myös varmistaa se, että omat resurssit riittää ja hyväksyä myös siitä, että me ollaan vain ihmisiä, että joskus ja aika usein ne resurssit loppuu kesken. Ja just sen takia on tosi tärkeää myös asettaa rajat ja myös sanoa toisille, että hei, nyt täytyy levätä. Nyt se kuitenkin loppujen lopuksi silloin, kun me autamme, mehän autamme itseämme. Että just ei tule sellaista riittämättömyyden tunnetta. Nyt mä anteeksi puhun terapeuttina. Sama aihepiiri Tiinalle. Voisin kuvitella, edes tuntematta teitä paremmin, että olette hyvin niin kuin aikaansaava ja tekevä tiimi, ja teillä on kova palo auttaa ihmisiä. Varmaan menette tänne painostatte itseänne aika äärirajoille. Pystyttekö tunnistamaan itse, että milloin on aika levätä? Osaatteko te asettaa itsellenne ajat ja osaatteko te antaa itsellenne luvan? Vaikka niin vuottaa viisiksi, tulla hetkeksi aikaa pois sieltä, miten vaikeaa se on? Kun mä aluksi menin sinne sotaan, niin mä olin siellä sen aikaa, mitä mä olin siellä, niin omat rajat häviää siellä sodassa. Sun prioriteetti ei ole enää se, miltä susta tuntuu. Ja hyvä esimerkki siitä on, että kun koira puri mua oikean jalan taakse ja sen seuraavaksi mä kaaduin ja sitten meni rikki talvinen sivuside mun toisesta polvesta, niin
eka asia, mitä mietin, oli, että mä oon mennyt pahempaa. Mä en voi tuntea, mä en voi niinku sallia itseni tuntea kipua ja olla niin sanotusti heikko. Mut se oli sitten niinku, se oli mä olin siellä suojassa. Ja mä en itse huomannut, kun mä rupesin menemään rikki siellä, että ei sitä vaan huomaa, se elämä siellä on niin, mä saan ainakin elämän ja kuoleman välillä, että se rikkoo kaikkia rajoja ja sä et ole enää sinä, vaan on ainoastaan muu. Ja se kärsimys, mitä siellä on, niin ei anna normaalisti sun tuntea kärsimystä, koska sä tiedät, että sä oot etuoikeutettu aina. Mutta sit kun mun painostettiin tulla Suomeen, mä tulin Suomeen, niin sit mä rupesin tuntemaan pikkuhiljaa. Ja kyllä mulla oli semmosia hetkittäisiä flashbackeja täällä Suomessa, että musta tuntui siltä, että sekaan tänne. Muista yksi kerran mentiin pelaamaan golfia, niin mä sain joku hirveän flashbackin kesken kaiken. Mutta sit se niinku lähti pois. Sitä tapahtui aina silloin tällöin. Ja sit se, että kun sä niinku heräät sen flashbackin jälkeen tämmöisestä maasta, mikä on niin rauhallinen, mutta missä kaikki on oikeasti niin hyvin, niin se ei oikein hirveästi auttanut siihen niiden minuutin jälkeen toipumiseen. Mutta sitten kun rupesin puhumaan asioita terapiassa, niin kyllä se niin kuin tätä avautui mulle myöskin ja nekin flashbackit rupesi vähenemään. Ja mä rupesin olemaan, niin kuin sallimaan itseni olla täällä, vaikka muut on siellä. No monen sitten toisaalta siellä olevilla ukrainalaisillahan ei ole edes mahdollisuutta välttämättä lähteä, niin miten hyvin sä tunnet sitten tilannetta siellä paikallisesti, että onks heille tarjolla minkäänlaista mielenterveyden tukea, terapeuttista apua siellä paikalla? Ei. Ei ainakaan siellä sodassa. Tunteeko siis kumpikaan niin laajemmin Ukrainan mielenterveyspalveluihin tilaa ja tolaa, että toki niin kuin tilanne Itä-Ukrainassa on vaikka näissä Ukrainaan verrattuna ihan erilainen, niin minkälaiset on ylipäätään? Sanoit ainakin juuri, että olette vähän selvitelleet, että missä muualla maailmassa on tämmöisiä kriisipäinpalveluita, niin tiedättekö se mitään laajemmin Ukrainaan noista mielenterveyspalveluista? Joo. Punaiset ristiin on mahdollista saada mielenterveyspalveluita myöskin. Mutta Ukrainassa näillä niin korkean riskin kylissä, niin ei niillä ihmisillä ole verkkoyhteyksiä tai sähköä, millä soittaa minnekään tai pyytää apua. Niin se vaikeuttaa sitä tilannetta tosi paljon. Mutta silloin kun me mennään niihin kyliin, niin se mitä me nähdään siellä on, että se niin sanottu harvinainen apu, mitä ne saa sieltä, että se on niille ihan valtavan iso juttu. Ja jos me kerrotaan, että ensi viikolla saapuu sitten Punaisen Ristin tai karavaanin tuomaan lisää apua, niin se hyvä odotus niin tuo jotain positiivista ja hyvää niille. Mutta on se hyvin rankka, että tällaista mahdollisuutta ei ole. Niin mielenterveys apua kyllä saa Ukrainasta, mutta se on sitten Länsi-Ukrainasta, niin se asiat on tosi hyvin verrattuna siihen Itä-Ukrainaan.
tästä tilanteesta. Kuitenkin se mielenterveysaihe on vielä tabu, eli näitä palveluita ei kyllä hirveästi ole. Toisaalta, niin kuin Tina sanoi, että siellä ihmiset tarvitsee niin sanotusti yksinkertaisempaa apua, että he eivät ole välttämättä valmiit ottamaan apua vastaan. Ja sen takia se on ratkaisevan tärkeää, että just keskustellaan niin kuin näissä pienissä yhteisöissä. Keskustellaan, ihmiset saa tavallaan oksennettu sen pois sen oman hädän. Yhteisöllisyyshän, kun tässä on pari kertaa, sen tulee sille, on tosi tärkeää, että se tukee ja se, että on yhteys toisiin, niin miten täältä Suomesta käsin ja muista maista käsin, vaikka ukrainalaiset pystyy tukemaan omia läheisiä ja sukulaisia, jotka on siellä Ukrainassa, varsinkin siellä lähellä sota-alueella, pystyvätkö millään tavalla? Kerron esimerkkiä, kun kävin muistaakseni pari viikkoa sitten siellä HELP-keskuksessa teollisuuskadulla pitämässä luennon, niin siellä yksi rouva tuli kysymään minulta, että hänen miehensä siellä rintamaalla ja silloin kun on mahdollisuus soitella, niin hän on kysynyt, miten hän voisi tukea miestä, niin puhuttiin siitä, että se on just se edelleen se yhteisöllisyys ja semmoinen, että voi osallistuttaa ikään kuin ihmisiä myös tähän hetkeen, tähän elämään. Nyt voi jakaa vaikka yksinkertaisia arkiasioita, että hei, me mennään huomenna katsomaan meidän pojalle takin, mitä mieltä olet, minkä välissä otetaan sinisen vai valkoisen. Ja tällaisia jälleen kerran hyvin yksinkertaisia asioita. No, yksinkertaisista asioista ja tekemisestä puheen ollen, niin miten paljon te teette, Tiina, siellä Ukrainassa yhteistyötä muiden toimijoiden kanssa? Punaisesta kissasta tässä on puhuttu, tarjoaks paikalliset teille apua, haluaisin hyödyntäytyä teidän seuraa, että miten niin kuin, paljon te hyödynnätte siitä paikallista asioista? Kirkosta me saadaan jonkin verran apua, ruoka-apua. Ja tarvittaessa voidaan pyytää paikallisilta vapaaehtoisilta, jotka toimii siellä Harkovan kaupungissa. Valtava määrä vapaaehtoisia ei ole Harkovassa. Ja siitä syystä, että se sota on niin aktiivista siellä. Mutta se, mitä me saadaan, niin se myös menee. Miten, onko teillä mitään keinoja varmistaa, että eniten apua tarvitsevat saisi sitä apua? Että varmaan siellä on paljon sellaisia päästöjä, joilla ehkä omat kyvyt tai jaksaminen sen avun hakemiseen ei ole parhaat mahdolliset, niin miten te voitte sen varmistaa? Kylähän ne on erityisen isoja ja näissä kylissä ihmiset tuntee toisensa aika hyvin. Niin, kun me saavutaan kylään, niin siellä ne ihmiset näkee ensiapulaukkuja ja lääkärin ristiin ja näin poispäin. Niin sitten ne osaa myös pyytää itse sitä apua jollekin naapurille tai jollekin toiselle sukulaiselle, joka on omassa kodissaan, niin ei pääse sieltä pois ollenkaan paikan päälle kertomaan, että tarvii apua. Onko meillä tässä vaiheessa yleisökysymyksiä? Ja sitten jos jatketaan tällä toimijuusteemalla, koska niin kuin sanottu, niin se on yksi parhaita keinoja omaa mielen hyvinvointia vahvistaa ja hoitaa. Niin ehkä ensin Julia kysymys. Miten konkreettisesti
suomalaiset voisi mieliryn kautta auttaa ukrainalaisia sitten myös laajemmin, että mitä tämmöisiä ihan konkreettisia, fyysisiä, henkisiä tukikeinoja, johon kaikki voi osallistua, niin on. Meillä on tosiaan nämä kriisipuhelimet, niistä kertominen on tärkeä. Se on pakollista. Kertokaa eteenpäin ja olettamatta, että tämä ihminen kaipaa, tämä ei, niin vaan kaikille. Että ihmiset tietää, että on tällainen palvelu olemassa, koska se on omista henkilökohtaisista asioista on muutenkin hyvin vaikea kertoa. Ja sen takia on olennaisesti tärkeää, että pystyy omalla äidinkielellä, omalla tunnekielellä saada sitä apua, psykologista apua. Miele ry:ssä on myös saa tapaamiset ihan psykologille, että voi soittaa ja varata ajan. Meillä on tällä hetkellä tulkin välityksellä tai sitten muistaakseni yksi meidän työntekijä suomalainen, joka puhuu venäjää. Ja sitten meiltä saa tosi paljon erilaisia materiaaleja, ja ne on käännetty ukrainaksi ja venäjäksi ja arabiaksi ja englanniksi, myös ihan mieli.fi ja materiaalipankki, niin sieltä saa vaikka se mielenterveyden käsi, missä on nämä perusasiat, millä tavalla voidaan meidän mielenterveyttä edistää, vahvistaa ja ylläpitää, eli lepo, uni, ruokaa, keskustelu. Eli tiedon levittäminen on äärimmäisen tärkeä, koska ihminen kun tulee uuteen maahan, niin se isoin haaste on se kieli ja järjestelmä. Et mistä saa apua ja miten saa apua. Se on, jos vaikka olette jossain lähijunassa ja huomaatte, että siellä on pakolainen ukrainalainen, niin se on ihan ok tulla sanomaan, että hei, tuossa on muuten puhelinkortit, näitä kriisipuhelimen puhelinkortit, missä on ne numerot, niin voi vaikka ojentaa, että tässä että vähän tavallaan se on ihan sallittua mielestäni, vähän ikään kuin mennä, rikotaan sen toisen ihmisen NS-rajoja, että saa antaa tystettä, että hän uskaltaisi soittaa tai pyytää apua. Että olla aktiivisia siinä. Ja toinen asia on, että muistamme myös pitää meidän omasta mielenterveydestä hyvä huolta, jotta me jaksamme, kun me tiedetään kuinka kauan sota jatkuu. Ja se on vaan niin kuin myös pakollinen ja meidän velvollisuus pitää meidän hyvinvoinnista hyvää huolta. Mitäs Tiina, miten IFR-teitä ja sitten teidän kautta ukrainalaisia voisi konkreettisemmin auttaa? Tällä hetkellä me kerätään talvivaatteita, eli talvitakkeja ja talvikenkiä. Ja me ollaan pari päiväksi julkaistu meidän verkostokuiden lista sekä siviileille että meille tarvittavia tarvikkeita, mitä tarvitaan pärjätäkseen talven yli. Talven kestäviä makuupusseja tarvitaan myös. Sieltä löytyy lisätietoja. Joo, mainospalvelu tähän väliin. Tosiaan keräys on auki kahdella lähteelläkin. Meidän listoilla itse asiassa noita makuupusseja ei ollut, mutta jos vielä tuli mieleen, että hyvä talvikestävä makuupussi nurkista löytyy, niin perjantaihin asti niitä kerkeä vielä kahvilla lähtenyt tuoda. Nyt alkaa itse asiassa viimeisiä hyviä hetkiä kysyä yleisökysymyksiä ennen kuin sitten aletaan siirtymään vähän yhteenvetoon ja loppua kohti. Eli jos tulee kysyttyä, niin käpälää vaan pystyy. Ehkä siihen vaikka nostetaan yleisökysymyksiä, niin nyt olisi aika ehkä, että mitä Tiina, sä haluaisit kysyä Julialta, onko sulla jotain nyt konkreettista mielessä, niin kuin nimenomaan Mieli ry:n kriisityöntekijälle ja asiantuntijalle? Mä
voit laittaa mikrofoni pois päin. Pysy salassa. Voidaan kuumattaa myös toiseen suuntaan unelmia, ja sä haluaisit pysyä Tiinalta. Niin, mä haluaisin kysyä Tiinalta, kuinka hän voi, mutta mielellään kysyn sen jälkeen, tilaisuuden jälkeen. Ja varmaan, miten me voidaan teitä auttaa täältä käsin, suorasta käsin? Tukemalla meidän toimintaa. Se, että meidän toiminta on hyvin läpinäkyvää ja se on niin kuin kasvamassa vielä enemmän täällä Suomessa. Niin se on niin kuin paras tapa auttaa meitä. Ne mun viimeistä kysymystä tulee yhteen kysymys teille molemmille, niin mitä te haluaisitte sanoa vielä sekä tuonne striimin katselijoille että sitten tuonne yleisölle ja laajemmin? Onko jotain yleistä tästä aihepiiristä? Mielen hyvinvointi, mielenterveys, sota-alueet, tämmöiset ylipäätään kriisitilanteet, niin onko jotain, mitä koette, että on jäänyt vielä sanomatta tai jotain, mitä haluatte ehkä vielä tiivistää tai jotain yhteen, esimerkiksi selviytymiskeinoja tai muuta? Järjestys on vapaa ja sana on vapaa. Mä voisin aloittaa. Tämä tilanne on meille kaikille järkyttävää. Siis mehän ollaan katsottu elokuvia ja luettu kirjoja ja oppikirjoja, mutta me ei olla koskaan kuviteltu, että me oltaisiin nyt sodan keskellä Euroopassa. Ja sen takia täytyy muistaa, että kaikki tunteet, mitä tämä tilanne missä herättää, se on ihan ok. Ja ihan täydellisesti ok pyytää myös apua ja sanoa. Ja se ei ole heikkouden merkki, vaan se on nimenomaan vahvuuden merkki pyytää apua. Ja joskus sanoa, että mä en jaksa, nyt mä tarvitsen lepoa. Ja varmaan ihan konkreettinen neuvo, niin ihan sosiaalisen median hygieniaa, eli ja vähän katsoa tai miettiä sitä, että katsoinko mä nyt näitä uutisia vaan sen takia, että nyt millä tavalla se vaikuttaa jo mun hyvinvointiin sen uutisten jatkuva katselu. Riittäisikö, että jos katsoisi vaikka aamu-uutiset ja se on siinä. Ja myös on tärkeää, että muistakaa pitää itsestään ja toisistaan huolta. Se on meidän voimavara. Me ollaan kuitenkin kaikki sosiaalisia olentoja. Meillä on äärimmäisen tärkeää. Meillä on aina toinen ihminen vieressä kuuntelemassa ja ottamassa vastaan. Me ollaan kuitenkin vain ihmisiä, niin kuin mä sanoin alussa. Me ollaan armollisia ja itsellemme. Ja joskus tulee sama riittämättömyyden tunne, niin just nyt, kun te istutte täällä ja kuuntelette, niin se on se paras, mitä te voitte just nyt tehdä. Sitten kun huomenna tulee seuraava mahdollisuus, tilaisuus, niin silloin toimitaan sen hetken perusteella. Että sitä ei kannattaa, tai voisi yrittää miettimättä sitä, että me kuitenkin teemme parhaamme. Ja haluan kiittää Tiina sinua. Teet tärkeää työtä. Mites Tiina, onko jotain mielenpäivää? Ehkä mietin sitä, että se aika, mitä olen ollut täällä Suomessa, niin ihmiset välillä ajattelee, että itse olen niin kovin tyyppejä, kun on tuolla keskellä sotaa ja näin poispäin, mutta me ei nähdä sitä sillä tavalla. Ja välillä se niin tuntuu vähän kiusalliselta, koska me ei olla sen enempää kuin kukaan muukaan. Ja kuka tahansa voi valita tehdä sitä, mitä me tehdään. Mutta se, että ihmiset
kykenee ymmärtämään sen, että vaikka me nyt vähän niin kuin nostettiin kissa pöydällä, ruvettiin puhumaan mielenterveydestä ja siitä, että mekin ollaan menty rikki. Että mekin käydään siellä terapiassa. Ja että se ei tarkoita sitä, että sä oot heikko, vaan se tarkoittaa sitä, että se on normaalia ja sen kuuluu se olla normaalia ja osa meidän elämää. Sitä mä ajattelen. Myös sitten viimeinen kysymys vielä omistetaan ukrainalaisille, jotka kuitenkin tarvitaan lähteä tässä tilanteessa apua kaikkein eniten, niin totta kai sodan traumat, ehkä siinä kaikkein tärkeintä on tietenkin saada sota loppumaan ja saada ukrainalaiset voittamaan ja pärjäämään, niin kun toivottavasti jutellut ukrainalaisten kanssa, niin minkälaista apua he tarvitsevat just tällä hetkellä sekä yksilöinä että yhteisöinä että kansakunnana, niin miten te näkisitte, mitkä olisi nyt just tässä hetkessä niitä apukeinoja, mitä he vaikka suoraan tarvitsevat? Itä-Ukrainassa vapautuneilla alueilla kylissä, mitkä on lähellä rintamaa tai rintaman alueella, tarvitaan ihan perusasioita, mitä ihmisiltä löytyy. Ruokaa, tarvitaan vaatteita, talonvaatteita, hygieniatuotteita. On tämmöisiä perusasioita, mitä siinä tarvitaan, mutta ne rekalliset tavarat, mitä sinne kulkee, ne ei vaan päädy niin erityisen aktiivisesti sinne jostain syystä. Pakko kysyä tässä ihan välikysymys. Menee vähän noin sinällään tästä mielenterveysteemasta, mutta te viette apua ihan sinne etulinjaan, mutta mihin ne sitten ne isoimmat avustuskuormat jää? Tuo on tärkeä kysymys. Me ei tiedetä. Mites Julia, kun olet puhunut ukrainalaisten kanssa, niin minkä tyyppistä apua he ensin ennen kaikkea tähän? No, mä puhun ukrainalaisten kanssa, jotka on täällä myös Suomessa. Vähän toisenlaista apua. Eli sitä keskusteluapua ja sitten ihan tällaisia konkreettista apua tässä asumisessa ja työpaikan kanssa olevaa apua ja sitä järjestelmää, miten kulttuuri, miten tämä kulttuuri, miten tämä järjestelmä toimii. Hyvä. Tämä on tosi tärkeää ja arvokasta, että Tiina ja Julia toitte avannut ajatuksianne ja myös etenkin Tiina jakanut näitä kovia kokemuksia, koska no, en pääse sun pään sisällä, mutta varmaan näistä puhuminen ei ole kaikkein helpointa. Niin tosi tärkeää ja arvokasta olla kiitollisia siitä, että olette näitä asioita meidän kanssa käynyt läpi. Ehkä jos vetää tällaista lyhyttä yhteenvetoa loppuun, niin tässä nyt on tullut selväksi, että mielenterveyttä, mielen hyvinvointia kannattaa vahvistaa sekä fyysisesti että psyykkisesti. Niistä asioista kannattaa puhua, eli kannattaa pitää toisaalta fyysisestä kunnosta huolta, kannattaa kehittää terveitä rutiineja ja pitää niistä kiinni, kannattaa pyrkiä välttämään haitallisia tapoja ja addiktioita. Tämä oli esimerkiksi hyvä tämä Julian neuvo tästä uutisten ja somevirtojen rajoittamisesta, että kyllä ne huomennakin siellä ne Twitter-virrat ja uutisherätteet on tämmöinen some- ja uutispaasto. Ylipäätään sen myöntäminen, että muullakin voi välillä olla vaikeaa, että niistä uskotaan puhua ja niin kun näitä stigmoja saattaisi murrettua, niin se on tosi tärkeää. Niin kuin mielen hyvinvoinnin lähden tämmöinen resilienssi eli pärjäävyys on tosi tärkeää. Siihen toki kuuluu se, että niin kun tekee parhaansa ja yrittää pärjätä. Eli niin kun, tässä nyt näkyy vaikka viimeistä esimerkkiä, että ei niin luovuta. Mutta sitten toisaalta myös siellä toisessa päässä on se, että
tunnistaa rajansa ja pystyy myös hyväksymään itselleen sen levon ja etäisyyden ottamisen, niin siis näihin asioihin kannattaa hakea apua, että on asioita elämässä, varsin näin vaikeassa tilanteessa kuin sota-aika, mutta ihan tämmöisessä turvatumassakin arkeudessa tulee elämäntilanteita, jolloin niitä asioita ei kannata yrittää työstää, vaan yksin, että silloin kannattaa pyytää apua. Soittaa kriisipuhelimeen, käydä terapiassa. Tärkeää on yhteisön tuki, eli jutella läheisten kanssa ja kysyä toisaalta kaverilta, mitä kuuluu, ja toisaalta sitten kysyttäessä kertoa avoimesti omille läheisille, mitä kuuluu. Ja vaikka ollaan oltu aika synkissäkin vesissä, niin jos kääntää tässä suomalaisessa kontekstissa tätä positiiviseksi, niin toivon mukaan nyt tänään tässä keskustelussa mukana olleet, yleisössä mukana olleet, striimissä mukana olleet ja myös tämän tallenteen myöhemmin katsovat, ehkä näkisi taas vähän asioita kirkkaammin, miten hyvin meillä täällä asiat on. Meillä on Suomessa hyvät instituutiot, vakaat on rauhallista, meillä on materiaalista yltäkylläisyyttä. Totta kai paljon ongelmiakin, mutta kuitenkin niin kuin, meillä on paljon mistä ammentaa ja nimenomaan meillä on jo itse asiassa aika hyvä, vaikka tämä mielenterveyskulttuuri, siinäkin on paljon parannettua, mutta meillä niin kuin kuultiin vaikka Julian kertomasta, niin ihan eri tavalla ollaan näitä stigmoja saatu vaikka suomalaisessa yhteiskunnassa murrettua, eli siitä pitää kiinni ja sitä vahvistaa ja ehkä ylipäätään niin kuin, toinen toistamme tukien, niin sen sijaan, että sorrutaan aina huolipuheeseen ja valittamaan milloin mistäkin ja hakemaan vastakkainasettelua, niin tunnistetaan, että keillä oikeasti sitä avun tarvetta on, keillä on oikeasti paikka, mikä on oikeasti niitä isoja ongelmia. Ja sitten me, keillä kyvykkyyksiä on ja jaksamista on, niin ei niinkään välttämättä katsota sisään tai toki pidetään itsestämme huolta. Mutta sitten kun meillä on omat asiat hallinnassa, niin sitten ennen kaikkea autetaan muita, että kiitos ja erityisesti Tiina, että tässä tuli paljon ainakin muille perspektiiviä siihen, että mistä kaikesta saa olla kiitollinen ja miten niitä voimavaroja voi sitten käyttää muiden auttamiseen. Ja kiitos striimin yleisölle, kiitos tänne auditorion yleisölle, että olette olleet täällä jakamassa ja kuulemassa. Loppuun on vielä pakko, kun ollaan toiminnasta puhuttu, niin mainostaa, että jakakaa tietoa Mieli ry:n kriisipuhelimista laajasti, koska ei voi tietää, milloin itse kukin meistä näitä kriisipalveluita tarvii. Tukekaa IFRT:tä, tukekaa myös muita avustusjärjestöjä, lahjoittakaa hyväkuntoisia talvivarusteita kahvilla lähteen talvivarustekeräykseen, niin ainakin mä haluan uskoa, että tällä niin kuin hyvään uskovien ihmisten yhteistyöllä sillä, että me ei anneta tämmöisten autoritääristen hirvovaltojen voittaa, niin kyllä ennen pitkää niin me saadaan asiat käännettyä hyväksi. Eli kiitos Julia Bakrova, kiitos Tiina Soinen, oli erittäin tärkeää ja kiitos yleisö. Kiitos.